Mikael Seppälä, nyt on 13 peliä liikaa pelattu ja CHL:n alkulohko takana, niin minkälaista on ollut olla osa Tappara? No kyllä, täällä on niinku kiva ollut toimia. Hyviä jätkiä, koppi täynnä. Pelikin on välillä kulkenut hyvin ja nyt koetaan sitä parantaa vielä. No, jos sun pitäisi nopeasti analysoida, niin mitkä asiat täällä tehdään eri lailla kuin Kuopiossa? No, aika paljon samaa tietenkin, mutta ehkä pikkasen kovempaa reenata. Että se on ollut ehkä semmoinen iso ero. No, joku tuossa sua mediassa analysoikin, että oot liigan vahvin pelaaja, niin mitä haluat siihen sanoa? No en mä siihen sano mitään. En tiedä. Pääsit iskeen avausmaalin Tapparan paidassa pelikansottelussa tuosta viivalta, niin kerro vähän sitä maalista. No joo, siinä oli toisessa erässä päästiin hyvin myllyttää tuonne niiden päätyyn ja pidettiin siellä kiekkoja ja sitten Kaili antoi hyvin siihen viivaan ja pääsi hyvällä vauhdilla siitä haastaa se oma hyökkäjä ja näin, että siellä on tilaa ammuisin. Se oli hieno maali. Torstaina sitten IFK-ottelu Hakametsässä, aika iso peli pisteidenkin valossa, niin minkälaisen Tapparan Seppälä haluaa nähdä silloin jäällä torstaina? No mä haluan nälkäisen Tapparan nähdä. Se on just näin, tsemppiä peli. Kiitos.